ihmettelin tota, kun ihmisiä tuli tosta tai joku käpytteli tänne näin tänne tota laituria pitkin ja sitten ihmettelin niin, että kun se sillä oli yhtäkkiä tota toi, vaikka se tuli kävellen, niin toi potkukelkka. No sitten aloin kattelee, niin no siellähän on tota noin potkukelkkoja rivissä. Katsotaan tästä ympäri vielä, että miltä täällä näyttää. Nyt tässä oli hieno auringon nousu. Elikkä tässä on tää retki, luistelurata. Tuolla on merikämping. Siellä menee yksi koiran kanssa ja sitten... Elikkä tässä on näitä... Tässä on näitä kelkkoja rivissä. Se punotti aika mukavasti tää taivas tossa. Joo, eipä tässä muuta.